tänä hyvin. Tuo vielä tulee painoakin lisää, mutta ihan oikeasti tuossa nyt, kun se hyppii sen perään, niin... Vaikka mä pistän koko mun pienen kehoni tälle nojan taas, että en mene saada pidetty. Ihan hyvähän se on. Sinänsä et sinä haluu mennä. No. Eikä siinä nytkään tullut verta siihen tyynylle. Kyllä se varmaan oli se kasvattaja. Arvio ihan oikein, se oli vaan ärtynyt. Kirosi. Mä olen raportointivelvollinen. Hyvä. Kuitenkin kiinni. Saa toinen vielä.